Vaimoni työskenteli yökerhon managerina. Kyllä, siinä oli tiettyjä riskejä. Mutta hyväksyin ne. Ja pärjäsimme melko hyvin. Siihen päivään asti, jolloin päätin mennä hakemaan häntä yökerhon sulkemisen jälkeen. Ja sitten raaka totuus iski minuun. Hänen paikansa oli kiinni eikä häntä ollut siellä. Niin minusta tuli kirottu salapoliisi. Seurasin häntä ja yllätin hänet pettämässä minua yksityisissä juhlissa. Näin päättyy rakkaustarinani. Miten sen hoidin, kysyt? Selvästi kylmäverisesti ja 100%. En antanut hänelle mitään mahdollisuutta. Ja kun se loppui, hänelle ei jäänyt mitään. Mutta vuoden kuluttua kohtalo toi minut taas yhteyteen hänen kanssaan. Ja se, mitä kuulin häneltä, sokeerasi minut. Kiinnittäkää turvavyöt. Olemme aloittamassa. Olin 28-vuotias, kun kaikki tämä alkoi. Hän oli 26. Olimme olleet naimisissa 1,5 vuotta. Jos olisit nähnyt meidät silloin, olisit todennäköisesti ajatellut, että olimme yksi niistä pareja, joita näkee sosiaalisessa mediassa. Niitä, jotka ottavat epäselviä kuvia neonvalojen alla ja näyttävät siltä kuin olisivat tulleet musiikkivideosta. Tutustuimme yökerhossa, kyllä, oikeassa sellaisessa. Se oli meluisa, hikinen ja täynnä ihmisiä, jotka purkivat työviikon kuin se olisi uskonto. En edes halunnut mennä sinne sinä iltana. Ystäväni Otso raahasi minut ulos. Hän sanoi, että olin muuttumassa liian pehmeäksi työskentelemällä kotoa, viettäen liikaa aikaa videoiden editoimiseen ja liian vähän elämiseen. En ollut edes juonut ensimmäistä juomaani loppuun, kun näin hänet. Vanamo. Pitkät mustat hiukset, korkeat saappaat ja pieni hymy, joka näytti kuuluvan vaikeuksien mainokseen. Hän kääntyy, ja kun hänen silmänsä kohtasivat minun valojen ja hien sumun läpi, vannoin, että sekunnin ajan unohdin nimeni. Hän tuli minua kohti ensin. Hei, hän sanoi, haluatko tanssia? Ja hymyili suloisesti. Miksi ei? Vastasin minä. Tanssimme kuin hullut. Villisti, vapaasti, sillä huolettomalla ilolla, jota tuntee vain kun ei tiedä, kuinka paljon se satuttaa myöhemmin. Sinä yönä puhuimme aamuun asti. Penkillä ulkona paikasta, kengät kädessä, selät tiiliseinää vasten. Hän kertoi työskentelevänsä vastaanotto- ja hallintotyöntekijänä samassa paikassa. Hän sanoi, ettei se ollut glamuuria, mutta hän piti energiasta, ihmisistä, tunnelmasta. Minä kerroin työskenteleväni kotoa videoiden editoimisen parissa, sosiaalisen median projekteissa ja freelanceina brändeille. Olimme paperilla vastakohtia. Hän oli yöelämää. Minä olin näytön hehkua ja kahvia. Mutta se toimi. Olimme sähköisiä seuraavat 6 kuukautta. Puhun yöllisistä take-away-illallisista, äkillisistä automatkoista, toistuvista soittolistoista, tansseista parkkipaikoilla. Emme riidelleet. Emme edes pysähtyneet ajattelemaan. Oli kuin olisimme polttaneet aikaa kynttilän molemmista päistä. Se tuntui oikealta. Liian oikealta ehkä. Tein kosinnan sen baarin parkkipaikalla, jossa söimme ensimmäisen selväpäisen aamiaisemme yhdessä. Se ei ollut eleganttia, halpaa kahvia, munakkaita ja muovirengas, jonka ostin vitsinä automaatista. Hän itki silti. Sanoi kyllä suu täynnä munia. Hän sanoi, että tein hänen olonsa sellaiseksi, että oikea elämä ei ollutkaan niin tylsää loppujen lopuksi. Menimme naimisiin maistraatissa 3 viikkoa myöhemmin. Ei isoa häitä. Ei valkoista mekkoa. Vain hän mustassa haalarissa, minä parhaassa paidassani ja pari ystävää oven lähellä. Vanhempani antoivat meille perhetalon, he sanoivat, että se oli heille liian suuri nyt ja he muuttivat mökkiin järven rannalle. Sillä talolla oli luonnetta. Narisevat lattiat, kellastuneet katkaisijat ja takka, joka ei koskaan toiminut kunnolla. Mutta se oli meidän. Vanamo piti työnsä yökerhossa. Minä pysyin liimattuna näyttöihini, ottaen enemmän töitä kuin ehkä olisi pitänyt. Minulla oli nälkä rakentaa jotain, ansaita, elättää,
saada se paikka tuntumaan kodilta. Emme puhuneet paljon viikolla. Hän työskenteli öisin, tuli myöhään. Joskus kuulin oven avautuvan noin kello 4 tai 5 aamulla. Toisinaan heräsin ja löysin hänet jo nukahtaneena, käärytyneenä peittoon, tuoksien hajuvedeltä ja yökerhon sumulta. En kysynyt mitään. En halunnut olla mustasukkainen tyyppi. Ajattelin, että olimme vain 2 ihmistä, jotka raatoivat, tehden mitä piti tehdä. Ajattelin, että niin aikuinen rakkaus toimi. Teit töitä, lepäät, luotat. Ja jonkin aikaa luotin häneen todella. Hän tuli kotiin väsyneenä, mutta hymyili, kun vein hänelle kahvia. Joskus hän tanssi keittiössä paljain jaloin, hyräillen jotain paikasta. Toisinaan hän lysähti sohvalle, riisui korkonsa ja sanoi, ihmiset ovat hulluja, rakas. Et uskoisi asioita, joita joudun hoitamaan. Uskoin häntä. Miksi en olisi uskonut? Hän oli vaimoni. Minun villi, kaunis, magneettinen vaimoni. Mutta tiedätkö, mitä tulesta sanotaan, se voi lämmittää sinua, tai se voi polttaa koko kirotun talosi. Ja minä. Olin liian kiireinen katselemaan liekkejä huomatakseni, että lattia jalkojeni alla muuttui tuhkaksi. Se alkoi kuin mikä tahansa muu yö. Olin kotistudiossa editoimassa eräälle asiakkaalle videoläjää, jonka hän halusi valmiiksi aamuun mennessä. Yksi niistä tiukoista deadligneista, jotka saavat ajan hämärtymään. Minulla oli musiikkia hiljaa, 2 tyhjää kuppia pöydällä ja se tuttu polte silmien takana, joka tulee kun tuijottaa näyttöä liian kauan. Muistan katsoneeni kelloa, se oli melkein kello 4:30 aamulla. Vanamo ei ollut vielä kotona. Se ei ollut epätavallista. Hänen työnsä paikassa piti hänet myöhään joskus, etenkin viikonloppuisin, kun väkijoukko muuttui levottomaksi. Hän oli kertonut aiemmin jäävänsä sulkemisen jälkeen auttamaan siivouksessa, inventaariossa, joskus kirjanpidossa. Olin aina ottanut hänen sanansa totuutena. En ollut koskaan miettinyt sitä kahdesti. Mutta sinä yönä, jokin ei täsmännyt. Ehkä se oli se, kuinka hiljainen talo oli. Ehkä se oli tapa, jolla kello tikitti kovempaa kuin tavallisesti. Ehkä se oli se pieni kutina pään takana, joka sanoi, mene tarkistamaan. Niin tein. Suljin kannettavan, otin avaimet ja päätin yllättää hänet. Ajattelin ehkä hakevani hänet. Kadut olivat tyhjiä, sellaista hiljaisuutta, joka on olemassa vain syvän yön ja liian aikaisen aamun välillä. Sumu alkoi laskeutua, takertuen asfalttiin. Saavuin paikalle noin kello 4:45, parkkeerasin kadun toiselle puolelle. Ja paikka oli pimeä. En tarkoita hiljaista tai sulkemisvaiheessa, tarkoitan sammuksissa. Valot pois. Musiikki loppunut. Ovet kiinni. Ei liikettä sisällä. Seisoin siinä minuutin, hämmentyneenä. Ajattelin ehkä olevani liian aikaisin. Ehkä hän oli vielä sisällä viimeistelemässä. Silloin huomasin joukon tyyppejä vähän kauempana jalkakäytävällä. He näyttivät päättävän iltaa, nojaten seinään, kierrättäen pulloa paperipussissa, nauraen kovaa sillä tavalla kuin vain juopuneet tekevät humalan lopussa. Nousin autosta ja lähestyin. Yritin näyttää rennolta. Hei, sanoin, onko paikka jo suljettu? Yksi heistä katsoi minua, silmät lasittuneina, ja nyökkäsi. Joo, kaveri. Meidät heitettiin ulos tyypillisesti tunti sitten. Tulitko juuri? En vastannut. Nyökkäsin vain, tein kireän hymyn ja palasin autoon. Se oli se hetki. Se tarkka sekunti, jolloin vatsani romahti. Paikka oli sulkeutunut tunti sitten. Häntä ei ollut siellä. Missä hän oli? Ajoin kotiin hitaasti, yrittäen työntää ajatuksia pois päästäni. Ehkä hän oli mennyt syömään työkavereiden kanssa. Ehkä joku tarvitsi kyydin. Ehkä hän auttoi ystävätärtä. Miljoona tekosyytä sinkosi mielessäni. Kaikki kuulostivat tyhjiltä. Kaikki tuntuivat vääriltä. Ajoin pihaan juuri kello 5:20 jälkeen.
Kuistin valo oli vielä päällä. Istuin autossa hetken, tuijottaen sisäänkäyntiä, yrittäen päättää mitä sanoisin kun hän tulisi. Pitäisikö kysyä? Pitäisikö teeskennellä etten huomannut? En ehtinyt päättää. Kello 7 tasan avain kääntyy lukossa. Hän tuli sisään hitaasti, kuin yrittäen olla herättämättä minua. Hänellä oli samat mustat korot, joita hän aina käytti töissä. Hiukset hieman sekaisin. Meikki levinnyt kulmista. Hän näytti väsyneeltä, mutta ei siltä väsymykseltä, joka tulee asiakkaiden hoitamisesta. Hänen koko auran oli erilainen. En osaa selittää sitä tarkalleen. Mutta jokin hänessä oli outoa. Hän riisui kengät ja meni suoraan makuuhuoneeseen. Minä seisin käytävässä, nojaten seinään, kädet ristissä. Hei, sanoin, pitäen äänen rauhallisena. Onko kaikki hyvin? Hän säpsähti hieman, kuin ei olisi huomannut, että olin hereillä. Oi, hän sanoi, korjaten hiuksiaan korvan taakse. Joo. Vain pitkä yö. Meillä oli vipejä myöhään, ja paikka oli täynnä. Hän ei katsonut minua silmiin, kun sanoi sen. Nyökkäsin hitaasti. Todellako? Home. Hän riisui takin ja heitti sen tuolille. Emme saaneet suljettua ennen melkein kello 6. Olen uupunut. Halusin kertoa hänelle, että olin käynyt paikalla. Että olin nähnyt sen pimeänä ja tyhjänä. Että olin puhunut niille tyypeille ulkona. Että tiesin hänen valehtelevan. Mutta jokin esti minut. Katsoin vain hänen kävelevän kylpyhuoneeseen, sulkevan oven ja avaavan hanan. Istuin sängyn reunalle, tuijottaen lattiaa. Kun hän tuli ulos, hän mutisi jotain levon tarpeesta ja ryömi peittojen alle. En liittynyt hänen seuraansa. Istuin siinä kauan, mieli ryntäillen. Se oli halkeama. Ensimmäinen oikea murtuma. Hän ei ollut koskaan valehdellut minulle aiemmin, tai jos oli, olin liian sokea nähdäkseni sen. Mutta tämä valhe. Se ei ollut pieni. Se ei ollut harmiton. Se oli kääritty tekosyyhin, piilotettu väsyneiden silmien ja yötuoksun taakse. Jokin oli vialla. Ja siitä hetkestä lähtien en enää voinut olla näkemättä sitä. En kohdannut häntä. En korottanut ääntäni. En syyttänyt tai vaatinut. Sen sijaan aloin tarkkailla. Hiljaa. Huolellisesti. Koska kun valhe tihkuu halkeamista, totuus ei ole kaukana. Seuraavina viikkoina muodostui kaava. Se oli aina sama. Perjantai-iltana hän valmistautui töihin kuin ei mitään. Musta tuukkamekko. Korot, jotka naputtivat kuin kello parketilla. Savustettu silmämeikki. Hiukset laitettu sillä vaivalla, jonka hän yleensä säästi romanttisille illoille. Minä istuin studiossa, teiskennellen keskittyväni työhön, katsellen hänen lähtevän samalla rutiinilla joka kerta. Hän tuli aamunkoitteessa. Aina perjantaisin. Joskus myös lauantaisin. Mutta etenkin perjantaisin. Ne kiireiset illat, kuten hän niitä kutsui. Kun kysyin miten meni, hän sanoi saman asian, pitkä yö. Hullu väkijoukko. Vip-ejä. En voinut lähteä ennen kuin kaikki oli suljettu. Mutta hänen silmänsä väistelivät. Hänen äänensä kuulosti harjoitellulta. Niin tein suunnitelman. Menin nettiin ja tilasin muutamia juttuja. Ei mitään sofistikoitunutta. Vain aloittaakseni vastausten keräämisen. Ensin ostin kameran. Tarpeeksi pienen mahtuakseen reppuun tai piilotettavaksi auton nurkkaan. En halunnut tehdä sitä, mutta en myöskään halunnut tulla huijatuksi. Sitten hankin tummia vaatteita, huppari, kargohousut, kengät hiljaisilla pohjilla. En halunnut erottua. Ajattelin, että jos minun piti seurata häntä, minun piti sulautua. Näytin joka toiselta kaupungin tyypiltä, joka yrittää olla näkymätön. Se sopi minulle. Lopuksi tilasin pienen pippurisuihkeen avaimenperän.
Yhden niistä itsepuolustuslaitteista, joita mainostetaan juoksijoille ja yökävelijöille. En odottanut vaikeuksia, mutta ei koskaan tiedä. Jos minun piti piileskellä varjoissa katsomassa naista, jonka olin nainut, halusin jotain pitääkseni itseni turvassa. Pidän tämän kaiken itselläni. En hiiskunut kenellekään. En edes ystävälleni Otsolle, joka oli tuntenut minut lapsuudesta ja osasi lukea mielialojani kuin kirjaa. Kotona teeskelin, ettei mikään ollut muuttunut. Kokoomuskasin illallista kun pystyin. Taittelin pyykkiä. Kysyin edelleen, miten päivä oli mennyt, vaikka en enää välittänyt vastauksesta. Minun piti saada hänet ajattelemaan, että uskoin häntä. Se oli vaikein osa. Teiskenteleminen. Hymyileminen. Katsominen, kun hän siemaili kahvia keittiön pöydän ääressä, kuin ei olisi rakentanut seinää välillemme ja kutsunut sitä työksi. Aloin merkitä kaiken päiväkirjaan. Päivämäärät. Kellonajat. Mitä hänellä oli päällä? Mitä hän sanoi? Milloin hän lähti? Milloin hän tuli? Miltä hän näytti? Miten hän käyttäytyy? Minulla oli pieni muistikirja piilotettuna autotalliin maaliämpärien taakse, jonne hän ei koskaan katsoisi. Se tuntui paranoidilta, mutta se piti minut keskittyneenä. Järjestäytyneenä. Perjantai toisensa jälkeen kaava ei muuttunut. Aina ulkona myöhään. Aina takaisin aamunkoitteessa. Aina epämääräinen tekosyy. Ja minä. Istuin siinä kuin aave omassa talossani, odottaen. Tiesin, etten voisi jatkaa näin ikuisesti. Istuminen, ihmettely, epäily. Se kulutti minua sisältäpäin. En saanut töitä valmiiksi. Kosketin kameraa tuskin. Asiakkaat alkoivat lähettää sähköposteja kahdesti ennen kuin vastasin. Pääni ei ollut enää siinä. Oli vaikea keskittyä, kun jokainen aivojen osa huusi, että jokin oli vialla, ja pidin vain osia koossa tarpeeksi kauan todistaakseni sen. Niin merkitsin päivämäärän kalenteriin. Valitsin torstai-illan. Se olisi ensimmäinen kerta, kun seuraisin häntä. Sanoin itselleni, etten tehnyt sitä kaunasta. En yrittänyt ajaa häntä ansaan. Tarvitsin vain totuuden. Kylmän, kiinteän, kiistämättömän totuuden. Koska kun nainen, jota rakastat, valehtelee sinulle silmiin, yö toisensa jälkeen lopetat lohdutuksen etsimisen. Alat etsiä todisteita. Kaiken piti olla sujuvaa. En enää jahdannut varjoja. Rakensin tapausta. Mitä varten tarkalleen? En vielä tiennyt. Mutta saisin selville, kuka vaimoni todella oli, kuka hänestä oli tullut sillä aikaa, kun olin kiireinen rakentamassa elämää meille molemmille. Koska en voinut enää elää pimeässä. En edes yhtä päivää enää. Torstailta tuli nopeammin kuin odotin. Sanoin Vanamolle, että jäisin valveelle myöhään editoimaan taas. Hän nyökkäsi kuten aina, puoliksi hajamielisenä sivellessään ripsiväriä ripsilleen. Hänen heijastuksensa kylpyhuoneen peilissä näytti täydelliseltä, kuten aina, punainen huulipuna, musta mekko, hiukset kiharoilla. Sellainen look, jota ei pukeudu kuittien taitteluun pimeässä toimistossa. Hän lähti noin kello 20:30, korot naputtaen parketilla. Odotin hyvän 20 minuuttia ennen kuin lähdin itsekin. Hiivin takakautta, leikkasin naapurin pihan läpi ja menin suoraan yökerholle. Paikka oli noin 30 minuutin kävelymatkan päässä kotoamme, minkä olin aina ajatellut olevan kätevää. Kun saavuin, löysin hyvän paikan kadun toiselta puolelta liian kasvaneiden bensasaitojen takaa suljetun parturin läheltä. Sieltä minulla oli selkeä näkymä paikan sivusisäänkäyntiin. Paikka oli elossa, vilkkuvat valot sisältä, musiikki sykkien seinien läpi, ihmisiä menossa ja tulossa kuin mehiläisiä pesästä. Kyykistyin, vedin hupparin alas ja odotin. Tunteja kului. Tarkistin kelloa jatkuvasti, yrittäen olla hätääntymättä liikaa. Yöilma oli kylmä mutta hallittavissa. Pysyin varjoissa.
Tunsin itseni yhdeksi niistä luontokuvaajista, jotka piileskelevät pensaissa odottaen harvinaisen linnun vangitsemista sen luonnollisessa elinympäristössä. Sitten noin kello 2.30 paikan energia alkoi muuttua. Ihmisiä tuli ulos ryhmissä, lähinnä pareja, joitain yksin, joitain tanssien vielä jalkakäytävällä, kuin juhlat eivät olisi loppuneet vain koska ovet olivat sulkeutuneet. Pysyin valppaana, tarkkailen jokaista kasvoja, jokaista vartaloa. Silmäni särkivät keskittymisen rasituksesta. Kello 3.32 Vanamo tuli ulos. Hän oli 3 ihmisen kanssa. 2 tyyppiä ja 1 nainen. Yksi tyypeistä oli pitkä farkkutakissa, lyhyt sivellinleikkaus. Toinen käytti nahkatakkia ja liikkui kuin omistaisi jokaisen jalkakäytävän, jolla käveli. Nainen oli blondi, pienikokoinen, hopeiset korot, jotka tuskin koskettivat maata, kun hän liikkui. He nauroivat. Vanamon pää oli kallistunut taaksepäin, huulet auki siinä villissä naurussa, joka sai hänet näyttämään maailman huolettomalta. Se oli nauru, jota en ollut kuullut keittiössämme kuukausiin. He seisoivat ulkona hetken, jutellen. Sitten blondi antoi nopeat halaukset kaikille ja ylitti kadun odottavaan taksiin. Farkkutakkityyppi iski nyrkkiä muita 2 vastaan ja meni vastakkaiseen suuntaan, katoen sivukadulle. Nyt olivat jäljellä vain Vanamo ja nahkatakkityyppi. He seisoivat siinä jutellen hetken. 15 minuuttia, ehkä enemmän. Pysyin kyykyssä, kamera paikallaan, hengittämättä edes liian kovaa. Hän lähestyi hieman. Hän ei vetäytynyt. Sitten hän sanoi jotain, ja he nauroivat taas. Mutta ei kosketusta. Ei kädestä pitämistä. Vain keskustelua. Lopulta hän osoitti bussipysäkkiä, ja hän elehti kotia kohti. Hän kumartui hieman, liian lähelle minun makuuni, ja vetäytyi sitten. Ei halausta. Ei mitään. He vain nyökkäsivät ja kääntyivät vastakkaisiin suuntiin. Vanamo käveli jalkakäytävää pitkin kohti meidän kortteliamme. Annoin hänelle hyvän etumatkan, sitten otin pidemmän reitin kotiin. Leikkasin huoltoaseman takaa, kujalle, sivuportista takapihalle. En halunnut hänen tietävän, että olin ollut ulkona. En halunnut riskeerata mitään. En vielä. Olinko helpottunut? En ollut varma. Ei ollut mitään selvää hetkeä. Ei mitään konkreettista. Vain myöhäinen yö, ystävällinen keskustelu ja hyvästely. Mutta jokin ei vieläkään täsmännyt. Ei se, mitä hän oli tehnyt, vaan se, kuinka erilainen hän oli. Tapa, jolla hänen naurunsa tuli niin helposti siellä ulkona, mutta ei täällä sisällä. Tapa, jolla hän kumartui häntä kohti, mutta tuskin katsoi minua enää kun puhuimme. Se yö ei antanut minulle sulkeutumista. Se antoi enemmän kysymyksiä. Mutta nyt tiesin yhden asian varmuudella, en voinut pysähtyä siihen. Se ei ollut ohi. Ei edes unelmissa. Perjantai tuli ja olin valmis. Olin pakannut pienen kameran, ladannut akun täyteen ja pukenut samat tummat vaatteet kuin edellisenä iltana. Sydän ei enää pamppaillut, olin ohittanut sen vaiheen. Tunsin itseni kylmäksi, keskittyneeksi. Kuin olisin kääntänyt kytkimen päässäni. En enää halunnut arvailuja. Halusin faktoja. Vanamo valmistautui kuin kello. Hän vietti aina enemmän aikaa perjantaisin meikkaamiseen. Se oli aina punainen huulipuna, lyhyt mekko ja musta pieni laukku. Sama hajuvesi. Se voimakas, joka jäi vaikka hän oli jo ulkona ovesta. Istuin sohvalla, teiskennellen selaavani puhelinta. Hän käveli ohitseni kuin kaikki olisi kunnossa, sanoi nopean, nähdään myöhemmin ja lähti. Odotin kello 3 aamulla. Se on suunnilleen se aika, jolloin paikka sulkeutui. Sitten otin kamat ja lähdin. Tällä kertaa en kävellyt. Kutsun taksin ja sanoin kuskin odottaa kulman takana. Paikka sulkeutui noin kello 4 aamulla. Noin 15 minuutin kuluttua huomasin Vanamon, joka tuli ulos paikasta ja meni kadulle 2 tytön kanssa, tunnistin heidät, hänen työkavereitaan.
Kaikki 3 pysäyttivät auton ja nousivat kyytiin. Hyppäsin omaani nopeasti. Kuski katsoi minua peilistä, hämmentyneenä. Seuraa sitä taksia, sanoin, antaen hänelle setelin. Hän virnisti. Kuin elokuvissa, vai? Juuri kuin elokuvissa, sanoin. Seurasimme heitä kaupungin halki. Emme liian lähellä, emme liian kaukana. Juuri sen verran, että pidimme takavalot silmällä. Noin 10 minuutin mutkien ja liikennevalojen jälkeen he pysähtyivät pitkään mutkaiseen pihatiehen korkean mustan portin taakse. Siellä oli vartija pienessä kopissa ja turvakameroita joka puolella. Iso talo. Moderni. Puhdas pihatie, pari urheiluautoa parkissa tallin lähellä. Yksi niistä taloista, jotka näyttävät kalliilta jo ennen kuin astuu sisään. Taksi jätti minut kadun päähän. Kiitin kuskia ja kävelin portille kuin kuuluisin sinne. Se kesti noin 2 sekuntia. Anteeksi, herra, sanoi vartija, silmäillen minua ylös ja alas. Yksityiset juhlat. Vain kutsulla sisään. Pysyin rauhallisena. Kutsu. Toistin. Ravistin päätäni. Ei. Luulen palaavani myöhemmin. Hän nyökkäsi kerran, tuskin kiinnostuneena. Jo katseli ohitseni. Vetäydyin hitaasti, kierisin korttelin ja löysin paikan kadun toiselta puolelta parkissa olevien autojen rivin takaa. Kulmassa oli pieni puu, jossa oli tarpeeksi peittoa pitääkseni minut piilossa, etenkin hämärässä valossa. Sieltä minulla oli selkeä näkymä sisäänkäyntiporttiin ja kaikkiin, jotka tulivat tai menivät. Musiikki talon sisällä oli himmeä mutta tasainen, syvät bassot, jotka sykkivät maahan kuin sydämenlyönti. Autoja tuli ja meni. Jotkut saapuivat pukeutuneina kuin Oscar-gaalaan. Tunteja kului. En liikkunut paljon. Pysyin matalana, kädet ristissä, tarkkailen sisäänkäyntiä kuin se olisi työni. Alkoin laskea katuvaloja, jalkakäytävän halkeamia, mitä tahansa pysyäkseni keskittyneenä. Vasta juuri kello 6.30 jälkeen sisäänkäyntiportti avautui taas. Ihmisryhmiä alkoi tulla ulos, nauraen, horjuen, nojaten toisiinsa kuin olisivat selvinneet myrskystä. Jotkut ahtautuivat kalliisiin autoihin parkissa ulkona. Bassot jatkuivat, vaikka eivät niin kovina. Ja sitten näin hänet. Vanamo tuli ulos 2 ihmisen kanssa, 1 tytön, jonka kanssa hän oli saapunut, ja tyypin, jota en tuntenut. Hän nauroi taas. Ei sellaista naurua, jota tekee työkaverille pitkän vuoron jälkeen. Tämä oli täyttä, avointa, huoletonta. Hiukset olivat sekaisin. Silmät lasittuneet. Huulipuna haalistunut. Hän näytti elävältä. He seisoivat jalkakäytävällä hetken ennen kuin taksi pysähtyy. Hänen ystävänsä halasi häntä hyvästiksi. Tyyppi antoi leikkisän tönäisyn. Vanamo liukui takapenkillä, yhä nauraen. Annoin taksin mennä korttelin päähän ennen kuin pysäytin oman. Kun saavuin kotiin, talo oli pimeä. Kuistin valo vielä päällä. Linnut alkoivat visertää jossain kaukana. Tulin sisään takapihan kautta taas, varoen ääntä. Riisuin kengät, piilotin kameran ja kävelin hiljaa keittiön läpi. Vanamo oli jo kylpyhuoneessa. Kuin ei olisi juuri palannut jostain salaisesta huvilasta vartijoiden ja tarpeeksi kalliiden autojen kanssa täyttämään autokaupan. Hän nosti katseensa, näki minut peilistä. Oi hei, hän sanoi, hammasharja kädessä. En kuullut sinun nousevan. Missä olit? Tauko sekunnin, sitten kohautin olkapäitäni. Vain ulkona hakemassa ilmaa. Hän nyökkäsi, sylkäisi lavuaariin ja palasi harjaamaan hampaita. Hän ei räpäyttänyt silmää. Ei kysynyt enempää. Ei näyttänyt välittävän. Lähdin kylpyhuoneesta ja istuin sängyn reunalle, mieli pyörien 1000 suunnassa. Hän lopetti pesun, sammutti valon ja käveli ohitseni kuin olisimme 2 muukalaista, jotka kohtaavat käytävässä. Se oli se hetki, jolloin tajusin, että jotain oli kadonnut. Ei vain luottamus.
Ei vain yhteys. Jotain syvempää. Jotain, jota ehkä en koskaan saisi takaisin. Seuraava viikko tuntui veden läpi kävelemiseltä. Kaikki hidastui. Kaikki turtui. En voinut katsoa Vanamoa samalla tavalla, en voinut kuulla hänen ääntään ilman sitä kylmää kuoppaa, joka kasvoi vatsassa. Jatkoin ajattelemista hänen kasvojaan sen huvilajuhlan jälkeisenä aamuna, kuinka helppoa hänen oli hymyillä ja jutella kuin mitään ei olisi tapahtunut. Jatkoin eteenpäin inertialla. Söin kun muistin. Vastasin sähköposteihin lyhyillä vastauksilla. Tiesin, etten voisi jatkaa reunan ympärillä kiertämistä. Minun piti mennä sisään. Ei vain tarkkailla. Tällä kertaa minun piti nähdä se omin silmin, lähietäisyydeltä. Perjantai tuli taas. Kuten aina. Hän lähti tavalliseen aikaan, samat korot, sama hajuvesi, samat valheet. Kuten aina. Noin kello 2 aikaan aamulla otin reppuni, jonka olin piilottanut oven lähelle. Siinä oli kamera, käsineet ja pippurisuihke, jota en ollut vielä käyttänyt, mutta kannoin silti. Vain varmuuden vuoksi. Tällä kertaa lähdin tunnin aikaisemmin kuin tavallisesti. Otin taksin taas, annoin kuskille risteyksen läheltä ja kävelin loput talolle. Paikka näytti vielä isommalta nyt, elävämmältä. Musiikki tihkui seinistä, bassot sykkien kuin syke. Nauru kaiku takapihalta. Valot vilkkuivat talon sisällä kuin yökerhossa. Turva vielä portilla. Sama tyyppi, leveät hartiat, kyllästynyt ilme. Ei tietä sisään edestä. Kiersin korttelin, hitaasti. Löysin sivukujan, joka kulki tontin takana. Kaukaisessa päässä oli rinne, tiheä pensasaita ja lopulta korkea puuaita. Pysyin matalana, skannasin alueen, ja kun olin varma ettei kukaan katsonut, vedin käsineet käteen ja aloin kiivetä. Puu narisikin hieman painoni alla, mutta liikuin nopeasti. Yksi jalka yli, sitten toinen. Pudottauduin maapalalle toiselle puolelle. Olin sisällä. Kyykistyin matalan pensasaidan taakse ja otin näkymän takapihasta. Se oli isompi kuin odotin, siniseksi valaistu uima-allas, ihmisryhmiä kaikkialla. Joitain tanssien. Joitain rentoutuen juomien kanssa. Joitain vain piireissä, puhuen liian läheltä, nauraen liian kovaa. Ilma tuoksui savulta ja kolonialta ja joltakin keinotekoiselta, kuin meikiltä energiajuomilta ja alkoholilta sekoitettuna. Kaikki näyttivät pukeutuneen tekemään vaikutuksen. Naiset tiukoissa mekoissa, miehet silitetyissä paidoissa tai kalliissa teikissä. Kukaan ei näyttänyt epämukavalta. Kaikki kuuluivat. Ryömin puutarhan reunaa, pysyen varjoissa. Löysin sivussa olevan raollaan olevan ikkunan. Musiikki oli kovempaa täällä, jylisten lasin läpi, saaden kehyksen tärisemään. Kurkistin sisään. Se, mitä näin, iski minuun kuin tiili. Se ei ollut vain juhlat. Se oli jotain muuta, jotain raakaa, meluisaa ja villiä. Ihmisiä oli levällään matalilla sohvilla, juoden punaisista laseista ja etiketittömistä pulloista. Se oli todella aikuisten juhlat, en edes kuvaa niitä. Sitten näin hänet. Vanamo. Hän tuli huoneeseen käytävästä, käsivarsi kietoutuneena mieheen, jota en ollut koskaan nähnyt aiemmin. Vanhempi. Noin 50 ehkä. Harmaat hiukset, kammatut taaksepäin. Hän hymyili. Hänkin. Hän sanoi jotain hänen korvaansa, ja hän nauroi, laskien kätensä hänen R-konservalle. Jäykistyyn. Se kuva polttomerkitti aivoihini kuin brändi. Otin laukusta kameran. Painoin tallenna. Tarkensin huoneeseen. Tallensin kaiken. Naurut. Melun. Koko sen paikan energia oli erilaista kuin mikään, mitä olin kuvitellut. Oli kuin en olisi edes tuntenut häntä. 5 minuutin jälkeen olin nähnyt tarpeeksi. Enemmän kuin tarpeeksi. Vetäydyin ikkunasta, pieni kamera painettuna rintaa vasten.
Jokainen askel tuntui raskaammalta kuin edellinen. Ryömin aidan linjaa pitkin, löysin valotoman kohdan ja kiipesin taas. Pudottauduin jalkakäytävälle ja kävelin kunnes jalat lakkasivat tärisemästä. Kutsun taksin ja palasin kotiin hiljaisuudessa. Kun tulin sisään, talo oli kuten olin sen jättänyt. Liikkumaton. Hiljainen. Puhdas. Kenkäni oven lähellä. Hänen kahvikuppinsa lavuaarissa. Laskin kameran pöydälle ja istuin sohvalle. En itkenyt. En huutanut. Tuijotin vain sammunutta TV-ruutua samalla, kun sen juhlan ääni kaikui vielä päässäni. Mikä tahansa oli olemassa meidän välillämme, se ei ollut enää todellista. Minun ei tarvinnut esittää kysymyksiä. Minulla oli vastaukseni. Seuraavana päivänä tein kahvia kuten tavallisesti. Hän tuli sisään yhdessä minun paidoistani kuin se olisi söpöele, antoi minulle laiskan hymyn ja meni suoraan puhelimeen. Hän ei huomannut tapaa, jolla katsoin häntä. Tai ehkä huomasi, eikä välittänyt. Odotin vielä yhden päivän. Sitten perjantai tuli taas, ja hän lähti taas vuorolle. Ja sillä hetkellä, kun ovi napsahti kiinni, ryhdyin töihin. Ensin vaihdoin lukot. Kaikki. Etuoven, takaoven, jopa sen vanhan Salvan autotallissa, joka tuskin toimi. Otin hänen varavaimensa koukuista ja heitin roskiin. Sitten istuin keittiön pöydän ääreen ja kirjauduin yhteiselle tilillemme. Siirsin kaiken omalle henkilökohtaiselle. Tyhjensin sen viimeiseen senttiin. Siellä ei ollut paljon, vain muutama tuhat, jota käytimme ruokaan ja laskuihin, mutta se riitti. Riitti tekemään pointin. Pakkasin pienen kassin, otin kannettavan ja lähdin. En katsonut taakseni. Ajoin kaupungin halki ystäväni Arnin kotiin, sammutin puhelimen. Hän oli yksi harvoista, joihin saatoin luottaa. Olimme olleet ystäviä lukiosta, samat olutlahdat sohvat, samat huonot päätökset, samat pitkät jutustelut lava-autojen lavoilla. Hän ei esittänyt kysymyksiä, kun ilmestyin hänen ovelleen myöhään sinä yönä. Hän antoi minulle vain oluen ja sohvan. Istumme ulkona hetken, sanomatta paljon. Lopulta kerroin hänelle koko tarinan, pala palalta. Valheet, paikka, talo, tyyppi takissa. Arni ei keskeyttänyt. Hän kuunteli vain, ravistaen päätään. Se on sekavaa, oli kaikki mitä hän sanoi kun lopetin. Jäin hänen luokseen sinä yönä. En halunnut tietää, mitä tapahtui talon ulkopuolella kun hän saapui, en halunnut nähdä mitään. Hänen reaktioitaan, hänen tekojaan, ei mitään. Enkä nähnyt. Mutta saatoin kuvitella hyvin hysterian ja ymmärtämättömyyden siitä, mitä oli tapahtumassa. Seuraavana aamuna heräsin aikaisin, kävin suihkussa ja ajoin oikeustalolle. Hain avioeroa. Tein sen nopeasti, hiljaa, tehokkaasti. Ei pitkää draamaa. Vain lomakkeita ja allekirjoituksia. Minulla oli kaikki tarvittava, aikajana, videotallenne, kuitit. Jätin lomakkeet ja kävelin ulos tuntien itseni raskaammaksi ja kevyemmäksi samaan aikaan. Kuin jättäisi tiilikuorman ja tajuaisi, että kädet tärisivät vielä sen kantamisesta. En palannut kotiin. Sen sijaan tein check-in hotelliin kaupungin reunalla. Ei mitään ylellistä. Tarpeeksi puhdas. 4 yötä, ennakkoon maksettu käteisellä. Puhelin pysyy sammunut koko ajan, suljin verhot enkä avannut TV:tä. Istuin vain ajatusteni ja sen videotiedoston kanssa, joka pyöri päässäni. 4. päivänä otin avioeropaperit ja lähetin ne kuriirilla hänen töihinsä jo illalla. Ja niiden kanssa pienen USB-tikun videolla ja lapun, jossa luki nähdään oikeudessa. Sitten kytki puhelimen taas päälle. Se räjähti melkein heti. Vastaamattomia puheluita. 10. Lähinnä häneltä. Muutama tuntemattomista numeroista, todennäköisesti hänen ystäviltään. Pari vastaajaviestiä, joita en kuunnellut. Tuijotin ruutua sen värähdellessä,
hänen nimensä ponnahtaessa esiin yhä uudestaan. 1 puhelu, 2, 3, 4. Sitten 5. puheluun vastasin. En antanut hänen edes puhua. Odota oikeudenkäyntiä, inhottava, sanoin ja suljin. Se oli kaikki. Ei huutoja. Ei pitkää riitaa. Vain 5 sanaa ja kuollut linja. Sammutin puhelimen taas ja palasin istumaan sängylle. Seuraavana päivänä lähdin hotellista, ajoin kotiin ja aloin pakata. En omaani, hänen. Otein jokaisen vaatekappaleen, jonka hän omisti, jokaisen korkoparin, jokaisen hajuvesipullon, jokaisen laturin, meikkipussin ja pikkutavaralaatikon, jonka hän oli jättänyt levälleen taloon. En välittänyt, mihin mikä meni. Halusin vain, että se katoaisi. Pakkasin kaiken 3 isoon muovilaatikkoon, kannoin ne ulos kuistille ja laitoin ne sivuseinän viereen lipan alle. Sitten kytki puhelimen päälle ja lähetin hänelle viestin, tavarasi ovat kuistin alla. Lähdin muutamaksi tunniksi, istuin baarissa, söin voileivän, jota tuskin maistoin. Kun palasin, laatikot olivat poissa. Kuisti tyhjä. En tiennyt, tuliko hän itse vai lähettikö jonkun muun. En välittänyt. Talo oli hiljainen sinä yönä. Hänen kuppinsa oli vielä lavuaarissa. Se, jossa oli lohkeama reuna, jonka hän aina kieltäytyi heittämästä pois. Otin sen ja laitoin ulos roskien kanssa. En ollut enää vihainen. 3 viikkoa sen jälkeen, kun olin pakannut hänen tavaransa ja lähettänyt sen viimeisen viestin, olimme hiljaisessa oikeussalissa. Huone oli kylmä, pelkkää linolaumia ja kuivaa ilmaa, sellaista, joka tuoksuu paperilta ja pölyltä ja jonkin lopulta. Emme puhuneet. Hän saapui takissa, jota en ollut koskaan nähnyt, hiukset sidottuina taakse, meikki puhtaana. Ei kuten hän pukeutui niihin iltoihin ulkona. Ei kuten hän pukeutui minullekaan. Vain yksinkertainen. Esillä oleva. Etäinen. Istuimme vastakkain pitkän tammipeidän ääressä, paperit levällään edessä. Hän ei kiistänyt mitään. Ei tilejä, ei taloa, ei edes videotallennetta, jonka olin lähettänyt. Hänen asianajajansa näytti haluavan sanoa jotain, mutta ei sanonut. Omani puhui kaiken. Minä vain nyökkäsin, kun tarvitsi. Pidän kädet ristissä sylissä. Koko juttu kesti alle 45 minuuttia. Allekirjoitimme paperit. Katsoin hänen kätensä liikkuvan sivulla, siisti, huolellinen, kuin allekirjoittaisi syntymäpäiväkorttia, ei avioliiton loppua. Hän ei itkenyt. Ei säpsähtänyt. Ei edes katsonut minua, kun lopetti. Hän vain nousi, keräsi laukkunsa ja käveli ovesta ulos. Se oli viimeinen kerta, kun näin hänet. Jonkin aikaa. Keskityin työhön sen jälkeen. Kaadoin kaiken projekteihini, pysyin kiireisenä, kunnes kiireestä tuli tuottoisaa. Otin enemmän asiakkaita, parempia sopimuksia. Tieto levisi. Lopulta sain ison kumppanuuden erään yrityksen kanssa, tarpeeksi antaakseni minulle hengähdystauon ensimmäistä kertaa vuosiin. Korjasin talon. Lopulta korjasin sen narisevan lattian käytävässä. Maalasin olohuoneen uudelleen. Ostin uuden patjan. Pääsin eroon kaikesta, mikä muistutti minua hänestä. Sitten ostin auton, jotain eleganttia, mustaa, tarpeeksi meluisaa tekemään statementin, tarpeeksi hiljaista sisältä tuntumaan rauhalta. Joka kerta kun istuin siihen, se tuntui eteenpäin liikkumiselta. Kuin olisin vihdoin sulkenut oven kaikelle, mikä yritti vetää minua alas. Kului melkein vuosi ennen kuin se tapahtui. Aarni ja minä lähdimme eräänä iltana, vain huvin vuoksi. Ei syytä, ei tilaisuutta. Olimme menossa keskustan läpi, kun hän ehdotti tsekata tätä juuri remontoitua paikkaa, yhtä niistä trendikkäistä paikoista kalliine juomineen ja neonvaloineen kaikkialla. Saavuimme, menimme sisään ja jäykistyin. Se oli hänen paikkansa. Tai oikeammin, paikka, jossa hän työskenteli, ja jatkoi sitä. Hän oli tiskin takana. Samat silmät.
Sama hymy. Sama kiilto hiuksissa valojen alla. Mutta jokin hänessä näytti erilaiselta. Kipinä ei ollut siellä. Hän liikkui kuin olisi väsynyt, kuin joku, joka oli jäänyt liian pitkäksi juhliin, jotka olivat lakanneet olemasta hauskoja. Kun hän näki minut, hän pysähtyy. Juuri sekunnin. Huomasin sen. Sen välähdyksen hänen kasvoillaan. Hän ei sanonut mitään. Tuijotti vain. Tilasin juoman, istuin Arnin kanssa ja teiskelin, ettei häntä ollut. Mutta hän katsoi. Sinä yönä tapasin tytön ja aloimme nauraa kovaa ja flirttailia toisillemme. Koko ajan tunsin Vanamon katseen selässäni kuin lämmön lasin läpi. Kun lähdimme, tyttö otti kädestäni, enkä irrottanut. Kävelimme suoraan tiskin ohi, suoraan Vanamon ohi ja ulos ööhön. En katsonut taakseni. Mutta tiesin, että hän oli nähnyt kaiken. Seuraavana viikonloppuna menin sinne taas. Tällä kertaa hän lähestyi minua. Hän tuli tiskin takaa, hitaasti, varovasti, kuin joku, joka tiesi, ettei hänellä ollut oikeutta puhua, mutta hänen piti silti. Voimmeko puhua? Hän kysyy. En sanonut mitään. Ole hyvä. Minä olin typerä. Tiedän sen nyt. En ajatellut. Olin eksyksissä. Hän ei näyttänyt esittävän. Ääni murtui. Hän näytti joltakulta, joka oli vihdoin osunut kaivon pohjaan. En halunnut satuttaa sinua, hän sanoi, silmät kosteina. Minulta puuttuu se, mitä meillä oli. Sinua puuttuu. Annoin hänen puhua. En keskeyttänyt. Kun hän lopetti, tuijotin häntä pitkään. Sitten sanoin, olet jopa pahempi kuin tytöt, jotka tekevät sitä rahasta. Hän räpäytti silmiään, hämmästyneenä. En edes tiedä, kuinka monta tyyppiä siellä oli, sanoin. Kuinka monta yötä vietin yksin ajatellen, että olit vain vuorolla. Kuinka monta tarinaa kerroit minulle katsoen suoraan silmiin. Hän avasi suunsa, mutta nostin käden. En välitä enää. Teit valintasi. Halusit vapautta. Sait sen. Hän alkoi itkeä. En katso sinua enää koskaan samalla tavalla, sanoin. Katso joskus ikkunasta ulos. Katso sitä autoa. Katso minua lähdössä jonkun kanssa, joka osaa olla rehellinen. Se on se, minkä menetit. Jätin hänet sinne. En odottanut enää sanaakaan. Se oli viimeinen kerta, kun näin hänet. Ja tällä kertaa tarkoitin sitä. Menetin vaimon. Mutta löysin itsekunnioitukseni. Ja rehellisesti. Se on paras vaihtokauppa, jonka olen koskaan tehnyt. Kerro mielipiteesi kommenteissa, voiko uskottoman naisen antaa anteeksi? Ja mitä tekisit, jos olisit aviomiehen asemassa? Jos pidit tästä tarinasta, tilaa kanava ja anna sille tykkääs.